alaze sumu ya popa kodi pana kodi access de yo tässä on Slim Mill. Hei, tuolla on nyt brändivideo, ja nyt te saatte brändivideo. Sori, mulla kesti tähän uusi video, on ollut kiire, että kaikkea. Mut nyt alkaa tulee video, että tiiätsä, kun tulee brändivideo, sitten tulee pari muut video, pam pam, no yllätykset, ja saatte nähdä sen. Mulla on nykyään uusi auto, mä teen siitä esittelyn videon teille, mitä kaikkia ominaisuuksia siinä on. Okei, mut anyway, tänään meillä on aiheena brändit, okei? Mä kerron teille, mistä brändien arvo muodostuu, koska mä tiedän, koska mullakin itselläkin on brändi, okei, XTL. Joo, elikkä meillä on Gucci-brändi, nämä tunnettuja brändejä, että se Gucci-brändi, Babe Online on Babe itse asiassa, Guessy, Versace, Off-White, Supreme, Dolce & Gabbana, ja XTLSD on nyt yksi esimerkki, että se on näitä, erikseen näitä suomalaisia artistibrändejä. Mut nyt me keskitytään siihen, että mä kerron teille, mistä brändin arvo koostuu. Esimerkiksi, ja mä kerron niinku mitä mieltä mä itse eri brändeissä, ja onko se arvoltaan se mitä sen pitäisi olla vai ei. Esimerkkinä Gucci-brändi. Tässä on historiaa, täällä on hyvä nimi. Tätä on niin moni artisti räpännyt tästä aiheesta ja käyttänyt ja muuta erittäin niinku laajasti tunnettu ja laadukas. Joten Gucci, se on se, jos ostat joku $700 Gucci-kengä niinku minä, niin mä voin sanoa, se on se arvonen. Miksi? Koska ekana tää on tosi vaikea feikkaa, ja niillä on tosi ongelmia noilla feikki Gucci-kengillä saada tää käärme oikean näköiseksi, joten esimerkiksi siihen on nähty vaivaa, ja tämmönen, kaikki semmonen, mitä on vaikea feikkaa luksusmerkeiltä, niin on se rahan arvo siinä mun mielestä. Esimerkiksi Off-White, mun mielestä tässä on mitä arvoa, okei, se on vaan niinku tämmönen valkoinen viiva, kuka tahansa voi feikkaa semmoista, siinä ei niinku mitään arvoa, se on vaan pari viivaa. Se arvokin on saatu vaan pari räppärin takia, se ei ole sen arvoinen, mitä ne pyytää niitten tuotteista. Seuraavaksi meillä on Versace, okei? Okay. Versace, tätä on Migokset on mainostanut tätä ja myös moni muu räppäri. Versace on tosi hieno design, niillä on ainutlaatuinen design, niillä on hieno nimi, nekin on myös laadukas tuote. Ne on hintansa arvoisia, okei? Okay. Guessy ja nää, no en mä tiedä, vähän näkee naisten juttuja, okei, okay. No mut niistä ne nyt jätetään pois. Babe Online, japanilainen brändi, pitkä historia. Moni räppäri on pukenut sitä ja erittäin hieno designi, mä näytän teille. Tässä on yksi design, näytä niitä. Siinä on yksi designi, erittäin siistit. Ja mun mielestä siinä on niinku, se, että sä teet hienon logon ja hienon designi, niin se nostaa sitä brändin arvoa. Hyvä brändi, hintansa arvoinen ehdottomasti. Sitten meillä on Dolce & Gabbana. Riff Raff esimerkiksi paljon räppää siitä ja pari muutakin räppäriä. On hintansa arvoinen, sanotaan näin. Sitten on Supreme. Supreme ei ole hintasarvo. Huom, se ei ole hintasarvo. Jengi ostaa niitä kaupasta ja myy 10 kertaa kalliimman. Mä tiedän, miksi Supreme tekee niin, että joo, mä tiedän, saa haippia siitä. Mutta ne on ne, mitkä menettää eniten siinä. Jos sillä on jotain haippia, niin sit kannattaa tietenkin niinku edes nostaa se hinta, sitä ei myydä 10 kertaa kalliimman. Sä voit pitää sen määrän samana, mutta niinku, ei tossa mitään järkeä, tiedätkö. Supreme on niin helppo feikkaa, sä vaan teet tän merkin hyvin, ihan mihin kohtaa paitaa tahansa. Mä tiedän, että säkin ton kuvaakin käyttää Supremea, mut come on, mä oikeesti, tää on niin helppo feikkaa tämmönen. Ei tässä, eikä siinä ole mitään hienoa designia, se on vaan niinku punainen tausta ja valkoinen teksti, ei mitään muut. Ei oo hyvä. Pelkkä se, että se on kulttien suosiossa, on nostanut sen brändin arvoa. Okei, sit meillä on XDLSD. XLS on eri, nähtiin, että sitä ei voi verrata mihinkään näihin. Me puhutaan nyt suomalaisista, sanotaan, räppäreiden brändimerkistä. Tämmönen, se, mitä mä oon huomannut suomalaisista räppäribrändeistä, on se, että ne aina matkii näitä tunnettuja brändejä. Ne tekee näiden logosta oman versionsa. Ja siihen syyllistyy ihan mun kavereitakin. Ja ei siinä mitään, ei mulla ole mitään ongelmaa, mutta kun se on se, että kun jengillä on vaikeuksia oikeasti tehdä hieno logo itse, keksi oma brändi itse, niin ne käyttää näitä tunnettuja brändejä niiden oman brändin myynnin edistämiseen. Se on periaatteessa... Ei ole hyvä juttu, mutta en mä syytä sitä, jos ei ole tarpeeksi luovuttaa tähän omaa hienoa brändiä, okei? Okay? Mutta esimerkiksi jotkut myy, myös täällä Suomessakin, myy omaa brändiään, brändituotteitaan, vaatteitaan ihan liian kallilla, niin kun, ja jengi ostaa niitä, koska ne ei ymmärrä brändin arvoa, mistä se koostuu. Jos joku tekee vaikka jonkun, tiedätkö, Ö-kirjaimen, ja sitten siinä on vaikka Ö, ja siinä on silmälogo tai jotain, ja se myy joku huppari, tiedätkö, vaikka 70€, ja jengi ostaa sen, niin ei siinä mitään järkeä, koska ei sillä ole mitään haippia, mitä siinä on. Joku yksi artisti on tehnyt se, se on vain yhden artistin päällä ollut. Sillä ei ole mitään kunnon historiaa, sillä ei ole mitään kunnon arvoa, ja sitten sä maksat sitten 70€. Kun... Okei, okay. Mut XDLSD. Tää on hieno design, tää on hieno slogan, tyylikäs, tiedätkö, XDLSD. Mä en edes tajua, mitä me keksitään, okei? Okay. Mut anyway, tää, miksi sillä on niin paljon arvoa, on se, se on ollut lukuisen räppärien päällä.
Se on ollut monessa mun musavideossa esillä, missä on ollut miljooni näyttökertoa, miljooni toisto, XLSD-biisi, miljoona yli toisto, XLSD-juna, miljooni toisto, tunnettu, se tuo sille heti arvoa. Se, että XLSD on ollut kirjoitettuna tusseihin, muijien tusseihin, tuhansien muijien tusseihin, XLSD, se nostaa tämän brändin arvoa, kai sitten ymmärrätte sen. That's how we do, man, mitä vai tämmäs, eikö niin, mitä vai tämmäs, joo. Kaikki, missä jengi kirjoittaa XLSD, ihan sama, kaikki, jotka tietää tämän, mitä enemmän tämä levii tämän hommassa ja koko ajan se arvo nousee, okei. Okay. Ja näistä suomalaisista brändeistä puheen ollen, yksi erityinen ja ainutlaatuinen brändi on Le Bourb. You know what it is? Le Bourb, mun sponsori. Kattokaa näitä mun leggingsejä, mä haluan kiittää Le Bourbia. Ainoana leggingsinä, mitä ne omistaa, niin ne on antanut mulle. Sä tiedät, jos niillä on Le Bourb leggingsit, ne ei ole tarkoittu kellekään mulle kuin mulle. Le Bourb on erittäin siisti brändi. Hienot värit, hieno logo. Ne on erittäin hyvin mainostanut sitä. Ne mainostaa sitä aina erikoisilla tavoilla. Te näette, että sä näitä ilmapalloja festareilla, räppäreiden musavideoissa. Kaikki ne nostattaa se arvoa haippiin. Sen takia Le Bourbilla on paljon haippia niiden brändillä. Tämmöisillä tavoilla, sen takia XLSD ja Le Bourb brändi toimii tosi paljon samalla tavalla. Meillä on just se oma tyyli. Pelkkä brändi, se ei tarvitse liittyä tuotteeseen millään tavalla. Esimerkiksi Trumpin brändi on, niinku, se on ihan niinku arvioitu, että sen brändin hinta on $100 miljoonia. Vaan sen takia, sen nimen takia, että jos sä oot pitää sen nimen vaikka sun tarrassa tai kiinni tässä talossa, niin se pitää sun pitää maksaa sit hyvä hinta, koska se nostaa heti sen talon arvon. Niin kun se on se brändi, tiedätkö, brändi on tärkeä ja sen arvo nousee. Ei pelkästään tuotteen laadulla, missä se on kiinni, vaan myös historialla, näkyvyydellä ja hienolla designilla. Mä katson noit kolme juttu. Mä katson sen brändin historiaa, mä katson, missä kaikissa se on näkynyt ja minkälainen myös kulttijoukko siinä ympärillä on, ja siitä tulee se syntyy se brändin arvo, okei? Okay? Eli nyt te tiedätte, miten mä katson brändejä ja miten vähän brändit toimii. Brändi on tosi laaja alue, tässä on tehty 10 eri videoa, koska brändit menee tosi pitkälle ja niinku erittäin niinku yksityiskohtiin, mutta tämä on tämmöinen erittäin alkupintakosketus, mä nyt yritän selittää teille. Jos te haluatte, että me tehdään jatkossa tämä brändivideo, missä me selitän vielä paremmin näitä syvemmälle näitä juttuja, jokaisessa eri merkistä esimerkiksi, tai niin kuin ylipäätänsä brändin jutus, koska tämä on nyt hyvin pieni pintakosketus. Ja jos tämä on kiinnostava aihe, että haluatte lisää tässä, niin pistäkää peukkuun, jos tulee tarpeeksi peukkuun. Sanotaan 3000 peukkuun, jos tulee, niin mä teen kunnolla brändijaksoja teille, miten tämä homma toimii. Mutta joo, anyway, tässä oli nyt teille brändi oppitunti. Tässä videossa eka kertaa ja vaan mun käsissä. Vielä ei ole myynnissä eikä tarjolla, mutta eksklusivisti mä oon saanut säläboksiin, okei? Okay? Yhteistyössä XDLSD kanssa. Täältä sisältä löytyy kaikenlaista crash. Tsekataan, mitä täällä sisällä on. Okei. Nää kaksi. Hyvin yllätyks. Onks tääkin tarra? Ei. Pistät sun kännykkään näet 3D-hologrammi. Le Bourb ilmapallo. Sit meillä on kana. Muniva kana, tsekka boy! Sitten on... Creep me donitsi versio, kännykkäpirike. Tässä näkyy, mitä kaikki on, sä voit pitää kännykästä. Okei, okay. Avaimen perä. Check this out, man! Täällä voi säikähtää jengiä, jos jotain. Meillä on toinen avaimen perä. Sitten, mitä hitto, onks toi oikea Litecoin, bro? Fyysinen laitkoi, tää on korista laitkoi. Tää on muuten siisti juttu, bro. Alright. Okei. Okay. Mut tämähän siisti juttu, mä... Sit meillä on... Guns N' Roses, mun lempi rappibändi. Sitten... Oho, pelikone. Onks täs pelaa tuplapottia, bro? Onks tää tuplapotti? Ooooooo! Kato 3 baari, bro! Tät mä ykkösel, you know what it is, man. Okei. Okay. Sitten meillä on, mitä voit MS-puhelissa. Sitten meillä on sormi käsirauta. Tää on mulle hyvä, koska tähän menee mun ranteeseen, kato jopa. Täällä voi pidättää mut, jos haluu. Sitten, tää on siisti. Supreme avaimen perä. Tämmöis krääsää löytyy tästä sällä boksista. Sammuta nyt se pitu kamera, let's go man.